Tänään tulee taas lisää verkkaristriimikontenttia. Mä aion pelata vuonna 1994 julkaistua Marathon-peliä. Se on Bunkien julkaisema peli. Se on niin kuin Marathon 1. Siinä tapahtumat sijoittuu vuoteen 2794. Ja siinä suojellaan sellaista jättimäistä matkustusavaruusalusta, jonka nimi on UESC Marathon. Ja sinne alienit tekee rynnäkköhyökkäyksen. Ja se iso avaruusalus se kiertelee Tau Ceti 4. Sitten myöhemmin Kasilta Bungie julkaisee uuden Marathon-pelin. Ja sitten mä yritän sitä pelata, katsotaan miten loppuun pääsee sisään ja miten peli latautuu. Uudessa pelissä sitten tapahtumat sijoittuu jälleen kerran Tau Ceti 4 planeetan ympärille. Tau Ceti 4 lähellä on joku avaruusalus ja sen 30 000 matkustajaa ovat hävinneet mystisesti. Siinä pelataan tällaisilla juoksijoilla, joilla etsitään vaurautta ja aarteita Tau Ceti 4 pinnalla. Kasilta pitäisi olla se julkaisuaika. Katsotaan, miten se sitten lähtee latautumaan, että kuinka nopeasti pääsee pelaamaan. Mutta mun pitää mennä aikaisin nukkumaan tänään, niin striimi loppuu sitten 9:30. Mutta eipä siinä. Lisää striimejä tulee varmaan vielä tällä viikolla maratonin merkeissä. Eli tänään verkkaristriimi 5:30, 9:30. Toivottavasti nähdään siellä ja tosiaan lisää striimejä tulossa sitten myöhemmin tällä viikolla. Kiitos ja palataan.